Kesä on hienointa aikaa. Muistakaa, kun teillä alkaa kesäloma, niin rentoutukaa. Rentoutukaa ja ladatkaa akkuja. Mä muistan kerran, kun mä tein töitä ja rakensin Artval-areenaa, niin silloin mä en ollut pitänyt kesälomaa ollenkaan, enkä päässyt lataamaan akkuja. Niin marraskuussa mä olin niin lähellä burnouttia, ettei mitään tolkkua. Se pitää muistaa, että kannattaa ottaa iisisti. Mutta ei kannata vetää itsensä loppuun myöskään kesälomalla, että tekee liikaa hommia. Käy liikaa syömässä ja liikaa ryyppäämässä ja tekee liian paljon. Pitää ottaa iisisti, rauhoittua kesälomalla ja nauttia siitä. Leo, miten sun kesä on mennyt? Hyvin on mennyt. Paljon töitä on ollut. Muutama leiri on käynyt vetämässä ja nyt 2 viikkoa lomaa, duunit loppu ja sitten armeija. Mitä sä teet työksessä? Mä oon coachannut nyt, kun mä itse lopetin ton pelaamisen, niin mä oon coachannut noit junnu jääkiekossa. Et viima hokilla on coachannut ja se on ollut kyllä tosi mukavaa. Et pääsee, tai kuitenkin niinku rakkauslaji on aina pelannut jääkiekkoa, niin ei halua jättää laji kokonaan. Niin ihan kiva olla coachaamassa. No niin, nyt meillä on Jallis täällä. Miten Jalliksella menee? Vielä on vähän töitä jäljellä ja eduskunnassa istutaan tää viikko ja ensi viikosta ei tiedä, että kuinka monta päivää istutaan, mutta varmasti istutaan vielä ensi viikolla. No niin, otetaan pieni läjäys myös asiaa tähän. Mä lähdin sijoittamaan Alfa TV, se kuulostaa ihmeelliseltä. Kanava, johon mä myös teen omaa ohjelmaani. Mut se ei liity tähän sijoitukseen mitenkään. Sen mä aloitin jo ennen tätä sijoitusta. Mutta Alfa TV on erilainen media ja mä haluan sijoittaa erilaiseen mediaan. Koska esimerkiksi Yleisradio ei ole demokraattinen laitos. Siellä ne valitsee, ketkä ne haluaa ja ketä ne ei halua. Että poliittiset ohjelmat, ne ihan tarkoituksella ottaa aina määrätyt ihmiset niihin. Ja mun mielestä me tarvitaan erilainen media, siksi mä lähdin sijoittamaan siihen. No nyt armeijaa. Kyllä. Hermostuttaaks? Ei hermostuta. Ei ollenkaan. Ei hermostuta. Ootko sä niinku tehty armeija harmaisi? Kyllä. Joo, totta kai. Kauan sä meinaat olla siellä? No tässä vaiheessa se on helppo sanoa, että ollaan vuoden, mutta vuoden näillä näkymin, mutta saa nyt nähdä. Kyllä mä vuoden ajoin. Haluutko sä upseeriksi? No en halua. No miksikä sä haluut? En mä tiedä. Saa nähdä sitten. Ja sä pääsit kauppakorkeeseen ruotsalaiseen sisään. Kyllä. Joo, ja sit mä nyt käyn ton armeijan ja sit mä aloitan sen jälkeen sieltä. Sulla on niinku elämänsuunnitelmat valmiin. No kyllä on. Joo. Se onko, on ihan mukavaa. Onko tyttöystävä vai pannaanko hakuun? Laitetaan hakuun. Tänään äänestetään sotesta. Ja sitten loppuviikko on tietysti vapaa, kun tulee juhannus. Ja juhannus vietetään nyt hienossa kelissä ja mä toivon, että tulee mukava juhannus kaikille, mutta yhden neuvon mä antaisin teille. Nyt kun on lämmin juhannus, niin älkää hukkuko sepalus auki. Se on niinku huono juttu ja varokaa sen viinan kanssa merellä. Eli kun sä lähdet merelle, älä juo, vaikka on kuinka lämmin ja kuinka hieno keli, niin se korkki kiinni, kun ollaan merellä ja veneilemässä. Hukkumisonnettomuuksia tapahtuu ihan liikaa silloin, kun on juhannus ja juodaan paljon ja ollaan merellä. Et ottakaa iisisti juhannus, mutta nauttikaa. Tämmöistä ilmaa, mikä meillä tänä päivänä on, niin sitä ei joka päivä saa. Mä ainakin meinaan nauttia juhannuksesta, auringosta ja uimisesta ja rannalla olosta. Näillä mennään.